uskon kun pala taivasta. Myönnä et on pala jota säkin haluut maistaa. Seksiä tihku kun lannettani veivaan. Välillä mä myös blokettani heivaan. Upeat kengät ja pornopitakki. Mulla irtotuulimylly taikka muun walkin. Näillä muuveilla saa kyllä naisia lyhkiä. Mun hienoin liike on läskitee sykki. Mä osaan kaikki seksikkäimmät lantioliikkeet. Jorma Uotinenkin antais mulle täydet pisteet. Ongelmahan on se, että tällaisenasta vaikka muuvi on näyttänyt monenlaista. On Bjurströmi, Marko ja Kiimanen härkä, mut kuitenkaan ei oo yksikään nainen märkä. Robotti, väkkärä, rutti, cowboy, koira, kissa, mummo, setä. Jos sinä olet dancing queen, niin minä olen dancing king. Jos haluat, niin voin olla sun tanssiopetajasikin. Mulla on halussa pallet ja breikki, mun tanssi on kuuma ja pitellä kuin David. Tsekata tyyli, jolla mä tanssin, sen nimi on mahtavat hennuvat kassi.